Luumassa vähenee normaalisti iän myötä, sen laatu heikkenee ja luusto menettää lujuutensa murtumille altistaen. Esimerkiksi ranteen tai lonkan murtuessa vaarattomaltakin tuntuneen kaatumisen yhteydessä voidaan epäillä luun lujuuden heikentyneen. Luukadon etenemisestä johtuvat oireet eivät välttämättä aina ole kivuliaita. Nikama-luhistumien takia rintarangan ryhti vain painuu kumaraksi ja pituus voi lyhentyä jopa useita senttejä. Perushoitoon kuuluu terveellinen ruokavalio, kalsiumin ja D-vitamiinilisän riittävä saanti sekä säännöllinen liikunta, mikä vahvistaa luita ja parantaa lihasvoimaa. Perimä sekä tietyt sairaudet ja niiden lääkehoito saattavat altistaa osteoporoosin kehittymiselle. Riskitekijöiden tunnistaminen ja hyvät elämäntavat voivat ennaltaehkäistä sitä. Yleisintä kiihtynyt luukato eli osteoporoosi on vaihdevuosi-iän ohittaneilla naisilla. Joskin yksipuolisen ruokavalion ja riittämättömien liikuntatottumusten myötä siitä on tullut yhä nuorempia ja molempia sukupuolia koskeva, nopeasti kasvava kansanterveydellinen ongelma. Ainoa diagnostinen tapa todeta osteoporoosi on luun tiheysmittaus. Perushoidon lisäksi voidaan aloittaa luun hajoamista estävä lääkehoito tai niin tarvittaessa hormonikorvaushoito. Vaikeaa luukatoa voidaan hoitaa luun rakentumista lisäävillä lisäkilpirauhashormonivalmisteilla.